lähtöä. Mitä? Mitä? Enimmät hiekat pois, että uskaltaa laittaa laitteet kylelle. Niin. Ja naiset kyyti. No naisihan, aina pitää naisille olla puhtaat paikat. Niin. Mikäs tuota, mikä lappu siellä siellä penkillä? Make 28 PTCF sä kirjoittanut E34 keskuslukituksen kauko-ohjaimen asennus. Aha, no se saa olla siellä. Joo, tää on ihan hyvä tämmönen kuuluvakiovarustukseen ohjeistus. Joo. Okei. Sitten oli joku ruuvi, mistä en tiedä, niin ajattelin jättää sen tuohon. Siihen toisten ruuvien paikalle, missä... Ai tänne. Enkäkö siinä muitakin ruuveja, mistä ei tiedä, mistä ne on. Joo, niin, jotakin siinä... orkkisosia, mutta kun... tääkin on sen näköinen, että se on täältä jostakin, mutta... No joo, joka tapauksessa taas tehdään lähtöä ja tänä viikonloppuna on nyt sitten Kauhava Motor Show. Kyllä. Siellä meillä on 2 täyspainosta esitystä monstereilla. Tää on niinku Crazy Driver Stunt Show. Ja tämähän on vähän spesiaalimpaa, että onko ennen Suomessa nähty tähän kaksirengashommaan liittyen tämmöstä. Niin, 4 autolla olisi tarkoitus ajaa 2 renkalla, niin saa jo näitä... 2 Bemariaa ja 2 Mersua, mutta... Niin, sekin muuten vielä. Joo. Niin saa ja vähän muutakin videokuvauksia ja sitten 4 on vähän kaunihimpaa hommaa. Niin, saa nähdä mitä te keksitte ja pysyttekö te kaikki omalla puolella, kun eihän sieltä nyt näe niin. Mä en muuten muistanut ilmoittaa, että mehän keksittiin semmonen, että sä varmaan tuut mun kyyti. Voin mä tulla kyytiin kuvaamaan, mutta mä en rupea rimpuille. Niin vai jos vähän käy ulkoon? Ei. Mä ulkoilen eri lailla. Koeta tämmösen kanssa nyt tehdä jotakin bisnestä. Joo. Vetareita on mukana. Renkaita jo vähän vaihteli. Kitkarenkaat ei ole niin hyvät. Laitetaan näitä C-renkaita. Nyt on oikein prikkistone, että se on niinku parasta. No, vähän siivoushommaa ja... Ja tämä on ollut tosiaan tytöllä käytössä, niin vähän lastenjakkaraa pois. Vai pitäisikö se tuo lastenjakkara ottaa kyytiin? Niin, nehän sais sitten taas jonkun pikkuihmisen. Niin, oikein pieni. Niin. Tai se voi olla niin pieni, että se ei vanhempana enää muista, että mitä on tapahtunut. Niin. Tämä ei. Niin. Joo, rengassou se on aina. Samaa mihin lähtee, niin aina on rengassou. Onneksi on hyvä rengasponssi tuo A-rengas, niin siellä saa käydä tekemässä noita, tai teettämässä noita vanneja rengashommia, kun ei ole itsellä vielä onneksi tullut sitä rengaskonetta hommattua. Niin. A-renkaalla hommat hoituu. Niin, no, siellä mä kävin Mikon tykönä, näitä oli niitä poikia, jotka laittamme. Vei sinne viime viikolla renkaat, että laittakaa nuo vanteille ja hyvä. Joo, oli laittu. Eilen kävin hakemassa. Niin se on meillä mennyt. Ne tietää jo mitä mä teen ja mitä mä harrastan ja mitä rengasta millekin vanteelle. Melkein sillä tavalla. Eilen kävi vähän huoltamassa tätä. Tähän oli yllättäen tullut 12 000 kilometriä viime öljyvaihon jälkeen. Niin. Vähän tuorempaa öljyä ja yleensäkin vähän yli maksimimerkin laitoi sitä. Ja otin kyllä varalta vähän lisääkin. Vieläkin on ääni. Lisääkin öljyä mukaan. Ja nesteitähän nyt ei paljon tarvikaan kuin sen verran, että vettähän löytyy aina. Tämä laitetaan railerille ja asuntoauton perään ja koitetaan sillä lailla lähteä ja keksitään vararenkaille vähän tilaa. Ja varmaan kuminpolttorenkaakin pitää ottaa varalta, kun siellä on kuminpolttokilpailua. Ja... Mähän en ole päässyt pitkään aikaan poltteleen kumiin. Ota auto mukaan. Saat sä Ducatolla polttaa mun puolesta niin paljon kuin haluat. No se. Olisiko sinä? Niin, sehän se näys olisi. Käsijarru päälle ja kytkin pommia ja kytkimet ylös. Niin. Tai sitten jos sä suhkutat jotakin öljyä sinne renkaalle, niin kyllä se sitten sut... Niin, fairea laittaa sinne. Mitäs vielä tähän alkuhässäkkään? Tänään kuitenkin siirrytään Kauhavalle. Tänään perjantaina siirrytään sinne ja vähän paperilla suunnitellaan taas ja varmaan katsomoa pitää tehdä ja muuta, mutta tuota... Toivottavasti keli pysyy hyvänä, että se on aina paljon parempi niin, kuivalla kelillä. Tämäkin olisi parempi kuin se, että vettä sataa. Niin. Se on tympiä olla siellä. Ja
kyllä se nyt kaksi rengashommassa kyllä se menee, mutta tuota... Tuulilasi on ollut tuosta rikki jo... Vuodesta jotain. 10 vuotta kohta varmaan. Se ei tuossa nurkassa paljon haittaa. En mä tiedä. Jatketaanko hommia, niin voitaisiin päästä joskus johonkin päin. Pitkä matkahan ei ole, joku 160 kilsaa, mutta... Semmonen perus ekosiirtymä. Niin. Jatketaan. Minä otan valuva sitten, että se kiivi lauttaa. Jirka jää lomaan ja aselaat oikein liikunkin päin. Jirka jää lomaalle ja mun pitäisi tuolla hytissä sitten melkein kuukausi viettää. Siinäpä sitä on. Siinäpä se elokuu vielä. Siinä se elokuu mennyt. No, me ollaan päästy nyt matkaan kuitenkin, ollaan jo kaustisella. Ja... Koska syödään. Niin. Puolessa välissä olla, että pitää vielä käydä jossakin syömässä. Itse asiassa voi jäämään vaikka kaustisen nestellä tai tepoolilla jossakin käydä. Joskus nää tepparilla hyvää ruokaa, siinä ainakin ollut. No joo, mutta kello... Niin, mutta... Ai vitsi, kello on jo 4:30. Ei, siellä enää lounasta. Mutta... Perjantai, lauantai, aina joka viikonloppu näyttää, että ajavuttaa johonkin. Kyllä nämä tästäkö syksy ja sateet tulee ja pimiä, niin kyllä nämä tästä vähenee nämä meidän menemiset. Tai sitten ei. Syksyllähän voi harrastaa sitä vesihiihtoa sitten. No ei. No, harjoitella talvia varten vesihiihtoa. Aha. Eikäkö hiihtämistä veen päällä? Miten, niin, miten sitä harjoitellaan? Kipaahin kyllä nyt tästä niin. Hiihtokoulusta. Nyt Mika vejää täysiä. Täällä alkaa pikkuhiljaa kentura muojostua ja täällä alkaa olla myös 3 kaksirengasajajaa. Neljäs vielä puuttuu. Huomenna on erityinen mahdollisuus nähdä 4 tuuvilsajajaa. Saapunut Kauhavalle ja ettei nyt sitten aina menisi nämä hommat niin kuin oppikirjan mukaan, niin onneksi on ohtalamppu ja työkalut mukana, koska pemarissa ei ollut mitään, mutta nyt. Niin. Eikä se. Mikä vakaaja tanko? Vakaaja tanko. Poik, syö. Eikä sä tuu ole ees reservisää uutta, että näitä aika harvoin menee. Tähän ei bensapumppuauto, minkä mä otin vaan varaus. Eikä vetoakseli. Vihtiä sä laittaa renkaan takaisin ja kävis vaan kokeilemaan ilman vakaajaa, että mitä se tekee. Se nyt on ensimmäinen vaihtoehto, mutta... Niin. Koiran luu mä jätin tänne, mutta siellä kai se mahtuu olemaan. Turhaakaan mä sitä irrota, jos on tuota vakaaja löytyy, niin... En mä tiedä. Mulla on plyyssimatot ja kaikki. No. Joo. Ei se nyt... Jos vaan nätti... 2-4. 5 ruuvia auki ja uusi paikalle, mutta kun ei oo. Eikä ole varmaan hyllysäkään Seinäjoella, kun tämmöisiin 90-luvun autoihin, niin... Saatiin meidän renkaita jättua loppuun, että pitäisi vaihtaa jo toiset renkaat. No onneksi on renkaita mukaan. No joo, mutta 2 esitystä olisi vielä. No se on totta.
Eikä se vaan laittaa paikalle ja kato kokeilla. Sillähän se selviää. Ajaa varovaisesti. Eikä se olisi hyvä idea? Joo. No, kello on tässä vierähtänyt vähän, mutta asiatkin selvennyt. Noin 10 minuuttia myöhemmin. No ei ihan. 10 minuutus later. No, kuitenkin etuvakaaja löyty meidän moottorirakentajan veljeltä, sanotaanko näin, Sievistä. Niin, se lähti nyt vissiin yötä vasten, viimeistään aamulla aikaisten, niin irrottaa, se ottaa puslinen päivineen, niin jos sattuu, että mä täällä tarvin niitä. Niin. Sitten mun nuorin tyttö, se tulee tänne aamulla, niin se tuo sen tullessa. Ja mä rupin aamulla irrottaa sen vanhan pois ja pultataan paikalla ja ollaan sousa, niin kuin ei mitään olisi tapahtunut. Ihan perus meilläkin. Ihan perus, kello on 0.43. Näitä ei tapahdu kuin Kivimäen homma. Siis samaa mieltä. Aina. No. No. Tämä on crazy. Tämä on crazy ja tämä on Souls-areenata. Nykysomejutskat ja muuta. Niin. Kiitoksia niille, joita on jo häiritty tähän aikaan yöstä. Mm. Muun muassa vaikka tuolla monta WhatsApp-ryhmää ja tietoleveisiä tuolta. Ja tuli jo neuvojakin, että miten saa jo vanha hitsattua. Ja HJS Motorsi soitti, että miten se tapahtuu ja jos ei niin mitään jos muuta, ei muuta keksitä, niin. Oli meillä jo tuossa, että ruvetaanko värkkää, mutta kirjataan mennyt aamullakin. Mä en osaa aamulla vaikka kuuelta. No, pitää laittaa kuitenkin herätys päälle, kun luotiin soitella, että saa jäänyt homma järjestynyt. Kyllä. Kun ei nyt vihtisi tuon takia. On videokuvaukset ja on paljon väkiä. Kyllä se ja nyt kerrankin pitää, kun on spesiaalitilanne. Koska ajettu neljällä autolla rinnakkain, niin kyllä se nyt pitää pemarikin ajattua. No, nyt on homma hojossa, niin voidaan mennä nukkuun. Hyvää yötä siis perjantaille. Joo, tuntaroinen aika ennen kuin lauantai-show alkaa. Ja pikkuhiljaa alkaa olla pemarikin mahdollisesti iskussa, en tiedä. Mutta ainakin siinä nyt on uudempi, ehjempi vakaajatanko. Hei, missä meidän biisit viipyy? Eikö tuntia ennen showta pitäisi lähteä Olli Halosta? Kellohan viikko. No niin, test. Miten toimii nyt sitten uusi vakaaja? Ja hyvin toimii. Jee! Saa ajaa showhun neljäskin two wheels auto. Yes. There is so much love. Vodka love. Pyöränä 450-kuutioinen kosari vuosimallia 2019. Aleksi Mantinen ja samanlaisella pyörällä kuin Antti tuossa aikaisemmin. Kasarja on vannoutunut pemarimies. Oli vähän aikaa tuossa kesällä myöskin mukana. Ei ollut ikävästi ajelemaan tuolla Mersulla taitohajoa, mutta nyt on oma auto alla. Hyvin Eskasta ollaan saatu tänään mukaan meidän oma Sami Lutti. Ja omalla pemarilla tosiaan pääsee tänään ajaan. Myöskin pitkän linjan tunkkimies tuolta Suomen Oulusta. On tehnyt autoromutustestoja jo useamman vuoden ajan. Tänään vastaa sitten taitoajosta kahdella pyörällä. Hän on Markku the Case -tapaus. Annetaan näin raivata.
aplodit meidän Crazy Vespa Kivipäki. Eli tämä on se normaali ajomuoto, jos sitä voidaan nyt normaalisti sanoa, että nyt sitten haetaan nuo autot, ei ihan riviin, vaan ajetaan lopittain. Ja tuossahan meissä ei tiedä yhtään, että missä Loppi tulee. Loppi ei tiedä yhtään, missä Juha menee. Eikä Juha tiedä yhtään, missä Vesa menee. Eli ensimmäinen auto on täysin sokko, tietämättä missä nämä kaverit muuten ajelee. Ilman kolaria selvittiin tästä. Annetaan raikuvat aplodit Merikolle Crazy Vesa, Crazy Juha, Crazy Loppi sekä Tökin tapaus. Onks nyt mun vuoro? Treenasin viikon ja mä harjoittelin. Mä laitoin kameran päälle, että mitä sanoit? Valmistuuko käsiin? Nyt sä oot ite taas, kun oot ite särkenyt, niin sä oot ite selitteen. No, mietin tuo jarrulevy vähän tuolla siksi, kun ajettiin vähän kovaa tuolla. Joo, oliko pösö ees? Siellä Mersu pisti hanttiin. Mersu pisti hanttiin. Joo, eihän tuo on kummempi. Joo, tässä on remonttiviikonloppu. Yksi Luntin Sami niin katkaisi vakajan eilen Pemarista ja se sitä seppii yöllä ja vähän vielä aamullakin. Ja mä nauroin sillä, niin nyt on se mun vuoro. niin, joo. Joo, puoli ja toisi. Joo. Mutta kummakin on kuitenkin sun hommi. ei mulla kotona mennyt vakajatanko poikki. Ne meni Kivimäen hommiset. Joo, no. Nämä on nämä hommat. Joo, tekniikka on tekniikka, ei se nyt. No, moottoristakin itse asiassa tuolla oli vähän semmonen pitempiaikainen, mä puhun vähän niinku kamerallekin, niin pitempiaikainen kiihdytysautoilija, niin sanoi, että miten, että onko se joka ilta moottori ja kansi. Mä että ihan turhaa kiihdytysmiehet aukoo noita moottoreita, että ei niitä tarvi, että öljyjä vaihtelee silloin tälleen. Nytkin on koko kesä ajettu samalla moottorilla, eikä? Joo, 71 souta ja tulpat on mennyt kerran ja sitten virrajakaja pomppas sen verran ylähäppäin, että katosi öljynpaineen, mutta kerkesi hoksaamaan, että syttyi lamppu, niin vehkeet seisoi, jakaja kiinni ja roketin. Täytyy vielä kokuttaa puuta ja toivoa, että se kestää, mitä meillä nyt on tuossa vähän toista viikkoa jäljellä. Niin. Joo. Mutta olet kuitenkin niin kuin, tavallaan joka vuosi jossakin vaiheessa se on periaatteessa, no onhan siinä ollut vähempiä ajojakin, mutta on se niin kuin huollettukin kuitenkin tuo moottorikin. Että joo, aina silloin kun on kiertuehommia ollut, niin silloin se on niinku
joka kesä pitänyt ottaa auki. Eikä se ole tahtonut sitä koko kesää mennäkään. Varsinkin kun te donit siellä tehtiin, kun joo. Siinä 20 sekuntia putkeen kaasupohjaan, niin sitä, se ei oikein, sitä leikkiä ei oikein tykännyt. Ei, ja tuolla oli äsken puhetta myös siitä, että eihän tämä, että sehän on tuolla kaasulla herkuttelu, että ei se ole sillain niin kuin kiihytysautossa, että se on niin kuin vaikka 7 sekuntia kaasupohjaansa ja 8 tonnia rinkiä. Niin joo. Tämä on sen vähän siinä mielessä helpommalla. Ja onhan siinä nyt tästä moottorista, niin sehän on puolet vähempi periaatteessa, mitä näistä otetaan. No näin on. Täällä on se 1500 heppää samasta kiukahasta, niin on mitä, niillä nyt on 2500kin. No joo, ja niin se oli äsken puhetta, että kyllä sitä 3 tonnia isot miehet ottaa sitten, että kestää 5 sekuntia ja sitten aukastaa. Mutta ei se... Tämä kaikkea muuta on, että vähän vetoaksillaan ja... No joo, sitä se kysyykin, että mäkin lähden kahtoon remonttiin, että no mitä niissä tulee, että on siellä tukivarsia ja akselia ja jarrulevyjä ja kaikkia muuta sitten moottorin ympäriltä, jos moottori kestää, niin kaikki muut hajuaa, vaihelaatikosta lähtien, mutta se on moottoriurheilu ja tekniikkalaji. Taas kiinnitin silmät. Mä olin Mersu-puolella. Ai jaa. Onko Urho Kaleva Kekkonenkin tullut, vai mikä sitä mä olen tämä? Auto on ollut ennen USAa suurlähetystön käytössä 75 vuonna. Museoajoneuvo Timo Rintala Ylihärry. Chrysler Imperial. Seuraava bändi. Päivä 2 eli sunnuntai. Tänään on show aika aikaisin, kello 11. Mutta hyvin alkaa porukkaa jo tulee. 10:ltä auennut portit ja kello 11 alkaa tiukka setti. Sitten... Tuohon auton yleen päälle heitetään tuonne Merenteikö Poseraus. Morjesta pöytään. Se ja 5 numeroa mitä mä oon ottanut peräkään, niin meinaa tulla jo janoon. Samoja temppuja kuin äsken nähtiin. Näin kyllä sitten tankin päältä seistä jo. Kun mä Oh, my God.
kiinni. Ja otetaan vielä todeksi. Koko meidän showryhmä esitellyt The Case-tapaus. Juha Pustonen. Sami Lutsiluus. Meidän moottoripyöräpojat Aleksi ja Atte. Sekä Crazy Karu. Kauhava Motor Show suoritettu ja kotimatkalla. Mutta työt jatkuu. Työt ei lopu koskaan. Niin. Muistilaput on. Onko sulla nyt etätyö vai lähityö? Joo. Vai lähiopetus? Molemmat. Lähiopetus. Joo. No samalla nykyaikana pystyy tekemään vähän pilvipalvelussa. Niin, pilvijuttuna. No ei mitään. Tosiaan se Kauhava OK ja muut lähtee, sitten oli vielä Kuortaneen ja Virrat ja sitten Tuurisa 3 päivää ja Karstula ja semmosia on vielä sitten, että ainakin Tuuri jokainen kerkeä mä yritän saada tämän videon editoitua siihen mennessä, niin sen jälkeen joutuu tämä kiertue keskeytettyä. Loppuu vaan työntekijät. Loppuu työntekijät ja kun kaikilla loppuu lomaat ja sillä lailla, niin ei vaan sitten riitä noita kuskeja ja muuta tuonne. Että vähän vissi oli ennakkopuheissa sillä lailla, että nämä paikkakunnat, mitä nyt jää sitten kiertämättä, siinä oli itä ja pohjoista niin kuin Suomia, niin jos sitten ensi kesänä tasapuolisuuden nimissä sitten jatketaan ikään kuin kiertuetta, että sieltä kesälomat alkaa pyöriin, että semmonen olisi nyt tämän hetken suunnitelma, mutta jos vanhat merkit paikkaansa pitää, niin kaikki mikä voi muuttua, niin voi hyvinkin muuttua, mutta että mennään nyt näillä ja tosiaan nyt jos haluaa tälle kesälle vielä nähdä tämän kesän show, niin ehdottomasti sitten viimeistään Tuuriin viikonloppuna, niin sinnehän pääsee junalla ja autolla ja samalla soppailee ja siellä on myös vielä Tivoli sitten niin miten se oli elokuun, oliko peräti elokuun loppuun, niin keskinen ponssaa sitten, lapset pääsee johonkin ikärajaan asti sinne ilmaan eesten ja. Joo, ja on siinä sekin sitten, että koulut alkaa ja tosiaan lomaat loppuun, niin ei. Se vähän niin kuin asiakkaatkin. Ei vaan kerkeä viikolla sitten. Niin, se vaikuttaa niin kuin meillekin, että se, että mikä sitten enää kannattaa. Siinä on kuluja joka esitykseen sen verran reilusti kuitenkin, ettei sitä kannata välttämättä. Mutta no, se ei ole meidän päätettävissä ja suunnitelmissa, mutta tämmönen vinkki kuitenkin, että kannattaa käydä vielä katsomassa. Ehdottomasti. Ja ei mitään, hyvin meillä meni ja tosiaan kotimatkalla nyt. Ja silloin. Ja huomenna meilläkin alkaa aika tiukka työ rupeamaan, että meillä on. No, Laukaan ralli on seuraavana, että sä nyt ei vielä tiedä, että monellako autolla mennään, että yhdellä nyt ainakin. Se on elokuun, mitäköhän? 3 viikon. Niin, 20. jotakin. Joo, se. Ehkä 23. tai joku tämmönen, mutta kuitenkin, että siellä elokuun puolen välin jälkeen, niin sitten tuossa Jyväskylän kupeessa Laukaalla, niin siellä on Habittaako 4.0 muistaakseni nimeltänsä harrastemoottori tai harrasterallipuolen niin kuin sarjakilpailu. Ja sitten se on viimeinen harrasterallisarjan kilpailu. Ikään kuin rallikausikin sitten lähenee loppuaan. Ja niin, kyllä tässä vähän meidänkin kiireet sitten loppuun. Että tässä nyt oli joka viikon loppuun menossa. Ja niin. Nesterallikin voi olla, että jäänyt meidän töiden takia jää vähän välistä. Ja joo. Ja jos vielä mennään sinne Tuuriinkin vähän stuntaille ja töitäkin pitäisi tehdä, että tämä on vähän tämmöistä, että niin kuin kaikilla aina jotakin kiirettä, niin on sitä meillekin. Niin. Ei mitään, ajellaanpas kotiin päin.